Tokio Maru NGR:ssä HK 416 Delta. On vähän maalattua ja on vähän kulutettua ja kilikkaa palikkaa. Vakio yhden joule. Pääsee kaikkialle. Ei muuta. Periaatteessa pyssy on osittain 80% Maruen PSG, eli runko on Maruen G3, PSG etupää ja Maruen PSG Maruen muovirunkoa käytännössä kokonaan. Eli vähän natisee niin kuin PSGstä on aina totuttu. Koneistosta löytyy Minecraftin PEDIC V3 ja no, tehosyistä täällä mennään 2,5 joulella. Ihan Maruen G3 tähtäin kisko, missä on sitten tämmönen joku halpa tähtäin. Näkee ihan kohtalaisen hyvin, ampuu pitkin metsiä kevyellä kuulalla, mutta ihan kiva vaihtoehto tänne. Jees. Tää on toi M27 Polarstar, muistaakseni Fusion Engine, niitä vanhoja polareita. Mutta eihän tää näytä tietenkään, että tässä on perä vedetty tähän UBR-malliin akokkia ja sitten totta kai vähän jykevämpi silu. Ja sisältähän tähän on tehty oikeastaan kaikki. Siellä on kammio vaihdettu, olisiko RetroArmsia ja sisäpiippua Da Vinci 6.01, en muista pituutta. Se on nimittäin virittäjän tekosia. Ja sitten R-hopattu Demari siis tosiaan kyseessä. Eli D-Boysien MK12 Mod 0. Hieno kiikari M3. Ei näytä yhtään sinne minne pitäisi. Sisällä on Polarstar kytärä. Maxi-hoppi 450 Lambda One 601 ja edessä on äänen kovemmin, koska se auttaa sikana ja lähinnä toi silloin hajosi tässä testilaukausten aikana ja bipodi pitää olla jokaisella henkilöllä. Raudat löytyy, joita ei ole ikinä käytetty. Että ei siinä oikein muuta sen ihmeellisempää. Elikkä aseena Wolverine MTV sisältää Inferno Gen 2 koneiston. Ase valmistettu mun tietojen mukaan Real Steelistä. Maksaa liikaa ja HP on huono puoli, se toimii aina. Hello. Alunperin Tokio Maruin M14 nykyään sisältää jotain. En tiedä. Milgearin virittämä. Ampuu kivasti. Vektorin tähtäintä ja tommoista hihnaa. No, ulkoisesti ja sisäisesti tää on perus Specnarmsin Mark 18. Vähän pidennetty piippu. Perus ei magnifyattu akokki. Sitten replika PEGI tässä ja sitten tämmönen tyypillinen punch-slingi pitämässä asetta olalla. Noniin. Ja tervetuloa tänne Padasjoen maastojen SM-kisoihin ja täällä meillä on rastina esteen ylitys, suorittajana Pajero. Siellä on katto jäänyt maalaamatta kiireessä, lisävalotkin vähän harottaa, mutta ei anneta niiden häiritä valoisella kelillä tätä suoritusta. Ja kuljettajana meillä on Suomisen Matias ja sieltä lähtee kevyellä kaasulla ja nelivedolla ja pienellä hypyllä ja hienosti meni yli. Kerrassaan mainio suoritus ja näihin tunnelmiin kiitos. Hyvää päivää, mikä on tilanne? Kakkonen, mikä tilanne? Meillä on ihan hyvä tilanne, ei kai tässä mitään. Ei noi keltaiset oikein saa mitään aikaiseksi. Ja tässä me vaan hengaillaan ja nautiskellaan, ehkä käydään kohta grillillä ja sillä. Onko keli suosinut? No nythän on ihan helvetin hyvä keli, että ei ole liian kuuma ja ei ole liian kylmä ja kaikki nauttii ja ei ole parempaa voinut pyytää. Niin ei huurtuisi kaikki. Niin, no mut aineista kiinni. Takaisin studio. Hyvää päivää. Päivää. Mikäs täällä on meno? Hyvä meno. Mitä sä ootte tehnyt tänään? Rynnätty metässä ja maattu siellä pari tuntia kohta.
Oletko muista käydä syömässä? En ja kramppaa pohkeet aika paljon. No, oiko aika mennä syömään? Nyt menen. Se on hyvä. Takaisin studioon. Hyvää päivää. Hey, I speak English only. Okay. Yes, How are we doing? really good. It's Okay. really good day and the weather is pretty nice for this kind of sport. Yeah. Yes. Have you eaten burgers? No, not yet. Later on, Okay. I will. But I'm right now in the game. Okay. Focus on the game. Yes, have fun. Yes. Thank you. Olkaa hyvä. Koko setti. Juu, päästään jalkoihin. No, Potta on F-maan. Aramidi vai Ballistic muistaakseni, ei se ollut kuin hunti. Sitten on Comtech 5, ihan Peltorilta 500. Ferron liivi, oikeastaan kaikki on Ferron varustetta. About, en mä nyt 1500 varmaan 1600. Krye kopsupöket, muistaakseni joku 150. Kryen polvarit 80. Popot oli joku 200, Salomonit. Hanskat 50. Ase. Toxicantin MCX GBB Spear LT 11,5-tuumainen. Siinä on noita kopiokilkkeitä kiinni ja sitten lippaina 5 kappaletta Guns Modified PMG. About 2,2 tonnia. No sit on vielä Glock ja Safariland holsteri. About 500 yhteensä. Tälleen niinku ei häpeä tai mitään. Ja sit lasit. Muistaakseni bollet 60. Sellaiset setit itellä. Hyvä. Ootko teistä jossain tulossa? Kyllä mä pyrin tulee. Hyvä. En Nyt ole vielä vaan ostanut. lippukaupoille sitten. Kyllä mä Muuten pyrin menee ihan hukkaan 2,5 tonnin kamat. Niin. Joo, kyllä mä pyrin tulee testassa. Olisi ihan hauska päästä kokeilemaan ekaa kertaa. Joo, no meikä mandoliinille ei ole ehkä ihan yhtä spendattu, niin mä oon tää vähän tehokkaampi rahakäyttö, mutta mulla on tässä perus Lekan M05 paita, ei se nyt mitään 90 ole. Sitten tuolta Saresta ostettu hakohousut, ne oli jotain 150 ehkä, 180, ei voi muistaa liikaa ulkoa enää tässä vaiheessa. Salomoni, no ei ne enää näytä uudet, mutta teille ostettu uudet popot, pari hunttia, muuten no hanskat oli jotkut parikymppiä ylijäämää ja liivi on Lekasta ostettu semmonen 150 ja sitten tuossa on noita perron taskuja. Pyssä on nyt tämmönen HPA-AK, tää on tää mun valmistujaslahja itse itselle. Runkoa on käytetty pari hunttia. No ehkä taisi olla toinen huntti mennyt käsikahvaa. Ja sit sisältä löytyy Polarstar F2 ja toi Asteri V2 Bluetoothilla pystyy helposti säätämään ja mukava käyttää. Ja oppinen kytkeä tälleen näin. Ja nämä hauska hyvä peli. Ollut luottovarma aina. Eikä tässä muuten ihmeellisempää. Kiitos. Sä oot kysynyt, mitäs TST olisi? No mä oon valitettavasti silloin mennä Amsterdamiin, mutta Mutta se on viikon peli. Onko melkein viikon peli? no taitaa olla lento lähtee just lentokorkeuksia taitaa lähteä just siinä perjantaina, niin valitettavasti ei. Perhana. Ensi vuonna sitten. Ensi vuonna Hyvä. sitten yritetään. No niin, kiitoksia molemmille.